Tiistai-iltapäivää. Eikä täällä oo auraajiakään. On tommonen. Ui kauhea, mikä palte jäänyt tuu. Onko tällä kukka käynyt koko viikolla tällä savota? Jaa, sehän piti mulla kahta, että onko se vepastoloinen espää. Tai lähtikö se päälle? On se mekky savuhan tuolta noussut. Toivottavasti se lämmittää eikä oikosulussa. Lähtee kahtamaan, mitä tällä tuolla suolla vielä on. Onko siellä mitään? Pitää kahtoa melkein, että onko mulla edes tuota iänet vielä. Oh. Iänet vielä. Ei niin paljon ole lunta tullut, että olisi tuota tasoittunut nämä jyttyytykset ja tärryytykset tässä. Kyllä ne täällä varmaan koneet liikkunut, on tuolla ainakin pikkuauton jälkiä. Pikkuauton jälkiä. Mistä se tuosta se menee? Kattovalot päällä. Mersuko se on mikä on. Tää pitää kaikki kytkiä aina erikseen päälle. Aina kun sammutat auton, niin se pitää saatana kaikki laittaa. Kaikki laittaa uudelleen. On onneton laite. Ja sitten kun jotta kysyy, että eikö noita saa, niin ei. No kukaan ei tiedä mistään mitään. Ihan sama mihin asiaan kysyä, että eikö tähän ole mitään päivitystä tai eikö tähän ole mitään muuta eri ohjelmaa, vaihelaatikkoa tai mihinkään näihin systeemeihin, niin ei, kukaan ei tiedä, että pystyykö mitään muutoksia tekemään. Eikä haluta edes tutkia. Se on semmoista kurjuutta. Eihän tällä nyt hirveesti oo tuota. Milloin mä perjantainahan minä kävin? Niin, no perjantainahan minä vilimasin sen, mahtaa sen vilimingissä. Tuonne menee kyllä tuoreita jälkiä. Onkohan niitä tuolla on sitten jotta puita? Siitä oli kyllä puhe ottaa tuota selvyys. Sinne on näkyy koneen ajanut ja on mäskännyt tuu. Yhdet jäljet menneet, eli olisiko tuo, että se on moto mennyt sinne. Tuo pitää kyllä saada ravattua puhtaaksi ennen kuin sinne edes lähtee kokeilemaan. Neljänä napottaa jängellä bagaasta. Se on tuossa se kääntöpaikka, missä minä siinä yöllä videolla linkutin sillä. Minä en tiedä, miksi ne edes teki noin pitkän tuosta tiestä, kun se on tuota puuton tuolla sitten. Eli minun mielestä tää ei
Ei tota, pitäis tulla puit. Hoohan täällä helvetti vaikka mitään puit. Täällä sanoo mukaan kaverit on semmoista mukaan ummessa tuotu ja kävinhän minä sillä kääntymässä. Vieläkö täällä on rapuri hommissa? Auto täällä ainakin on. Vai olisiko tuotta, se on nyt ajokoneen ajanut tuonne ja se on jäänyt tämä pakuuttiauto tänne. Tänne oli motomiehen henkilöauton jäljet sinne. Mitä täältä löytyy? Voi kauheeta kun jytältä. Täällähän on numeroita on puissa paljon. Kaikki on eri numero. Oi, oi. Vähän nahkeanlaisesti on numerot. Joo, kyllä mä tältä kuorman saa. Pidetään mä teliä ilmassa tuonne kääntöpaikalle asti. Eihän tässä oo kuin ihan viti lumi tässä pinnassa. Mä kyllä laitan viestiä, että ne pitää käydä tekemässä vähän laajempi tästä. Mä en tiedä, onko täällä käynyt sitten kone aukomassa. Tuskin onko, ei tätä ole tätä tietenkään aukastu tässä. Ei tai olla kuin minun jäljet tässä. Ei täällä ole tapahtunut mitään. Tuo olisi kestänyt, ei tarvitsisi vettä kuin 2 metriä tuota koivikkoa. Täällähän on ihan tyhjää tilaa. Olisi vähän elevampi linkuttaa. Eihän se nyt käänny, kun mulla on tuota autossa renkaat ilmassa. Annapa ykkönen päälle. Tökkäsikö tämä tähän? Ei ole mikään ihme, vaikka olisi tämä käännyt. Noin. Ei ole joskus, että mennä työvaloja päälle näkee tuo. Tekeekö se mitään varjostumia tuonne, että se ei tuonne. Perkele meni ja rasken läppä. Eikö lokaasuja alkaa olla? Lumivallissa kiinni, ei ihan noin pitkälle työnnetä. Nyt käännetään noin linkkuja. Viimeksi minä pikkusen liian kauas kärryin jätin silloin tässä linkutuksessa. Nyt se taisi mennä vähän liian. Tämä nyt kerrallaan tässä kääntyy, mutta toivottavasti sinne ei nyt roskeläppä jäänyttu. Ei sinne tainnut jää. Toivottavasti se ei nyt lokasuoja ärvätä sille. Miten sattuu? Eihän tuo tiedä mitenkään. Eihän tuo tiedä mitään. Oho. Vääränä Mikko. Aeronamiikka. Täällä on bateria meinannut tulla suon pielle. Alkoikohan se lattaamaan tätä minun laitetta, kun se oli virrat niin vähänä tuossa.
virrat sut niin vähän. Punaisella on virrat. On tosiaan tullut vettä tänne jänkkän päälle. Tohti katon kovin laitaan mennä. Sitä on varmaan 6270 on leima. Pitääpä katsoa tuota, että se on. Tämä saattaa olla muuten samaa numeroa, mitä oli tuollakin, joten niitä tuntuu niin tutulta. No joo, minä palaan tässä kahtelemaan ja äimistelemään. No joo, katsotaanpa onnistuuko tätä onnistuuko tätä kuvata, että näkyy nuo kahvatkin samaa aikaa. Se saattaa olla, että ne ei ihan samaa kuvaa satu kokkeilla säätä. Kukaan ei tykkää tästä, kun täältä siis hyvää sisältä kuvaa, mutta kuvataan nyt tämmönen testiksi kuitenkin. Neljäsattaa kiloa heitti vaaka viimeksi. Ei paha. Missä ne mulla on se polinnut? Poli oukas. Pahimmalle niin pimiäksi ja hämäräksi menneet on keliin. Katsotaan, että jos se tuo sisävalo on päällä. Jos se kuitenkin vähän valaisee noita kahvoja. No, miten ne on? Tuntuu, että koivet on ilmassa. Joo, tuossa yhdistin tuon puhelimeen tämän kameran, niin siihen oli tullut päivitys tuohon, se oli jotta mitähän siinä oli. Noihin, mikä se oli? DJI 2 mikrofoneihin, niin joku niiden käyttöön joku päivitys tuli. Pakkasta on tosiaan 25 astetta, niin enkehän on nyt laittu tuonne ulos tuota kameraa kuvaamaan ja toiselta niin mikin vastaanottimessa oli virta loppu äskettäin, kun minä otin sen tuosta. Se ei jaksa vissiin kamera ladata sitä. Niin. Jaksan ladata, kun minimissään virrat on. Mikit oli mulla lattautumassa kuitenkin pyhän aikana tuossa, vaan en muistanut lähetin vastaanotinta laittaa latautumaan.
siinä tota pyhän aikana testaili sitä Vevorin dieselilämmitintä tallissa, niin kyllä se vain melko lämpimäksi se öhkäsi sen talli. Mitähän minä siinä kaikki, kun minä vähän pöytää nikkaroin ja muuten äimisteli ja ihmetteli vaan siinä, niin. Kyllä se tota kelekka suli melko hyväksi siinä. Niin, kelekkahan minä vaan ketjuöljyä. Sitä minä en alkanut vilimaamaan, kun mulla meni siinä vähän niin kuin puhelimessa höpöttäessä. Pitää katsoa, saan kuvasin minä sen, kun minä herättelin käyntiin se lämmittimen, että kiinnostaako sitä, jos minä laitan videoa, että minä kotona sen sisällä etteisessä kassailin. Talliin vei se sitten koekäyttöön, niin minä voin siitä jonkun pikku pätkän laittaa. Ja mitähän minä siinä suunnilleen tota mittailin sitä polttoaineen kulutusta, niin minä luulen, että ei varmaan 4 tunnissa, niin ei tainnut aivan litraa mennä kahtoon sitä säiliöstä. 5 litraa. 5 litran polttoainesäiliö. Niin minä luulen, että sillä kun koko ajan kun öhkäsee, että se on pitempään päällä, niin minä katsoin, että sillä tankillisellä niin vuorokaudeksi saavi lämmöt päälle. Ja se sitten, kun se lämpiää kunnolla, niin sittenhän se ei tuota enää syö niin paljon. Ja sitten, kun mulla oli ylläpitolaturissa se akku kiinni, niin se yhtä toista riippuu, sitten kun se vähän enempi alkoi lämmittämään, niin se 11.8 volttiin tipahti siinä se jännite ja siinä ylläpitolaturissa. Ja sitten kun se kuului, että se vähän niin kuin himmasi sitä lämmitysvoimaa, niin se pomppasi tuota, miten se alkoi kuulua. Kuuluuko te jotta outoja? Kahteentoista volttia sitten. No, saatana kun jää kahva takki. Eiku, onko se vaan kylmä kun on? Kylmä kun on, niin se tota niin tihkaasti öljy kulkee tuolla, kun ei tietenkään niin ole lämminnet vielä. Niin mitä, 12 volttia se lämpö kun jännite tuota sitten kohosi. Kyllä ainakin tuolle yhden päivän testinä, että vähän pidemmän aikaa sitten öhyytin, niin kyllä tuntui aika kivalta laitteella. Jos se vaan kestäisi, mikään siinä. 5 astetta oli silloin pakkasta, kun minä aloin sitä testailemaan. Kelekkaa käytin käynnissä. Niin näki sen tallin sisään lämpötilan. Mikä se on kelekassa oli lämpötila, niin se oli -4 astetta oli kelekka. Moottorin lämpö siinä. Niin. Se oli vartin 20 minuutin jälkeen, kun se käyvä öhkäsi siinä ja meni sitten sinne talliin ja aloin sinne vähän touhuilemaan, niin se tuota sai tämän fleesetakin niin riisua pois, että sen verran se siinä lämpesi jo 20 minuutissa, että sai ottaa kampetta vähemmäksi. Ei se mikään sauna ollut silloin, mutta tuota, alkoi niinku tuntumaan, että se tarkenne jo ilman takkia.
Jaassa on ikkuna vähän, sivuikkuna. Tässä perkelen näitä suulakkeita melkein josta. Saapikohan näitä mistä tuota... Niinkö... jälkikätteen touhuttu. Saapihan niitä varmaan. Nämä on samanlaisia kuin jossain rattoreissa on näitä. Missä on nämä? Onko tässä kaksi vai kolme läppää? Kun tässä tästäkin puuttuu. Tässä ei kuin yksi läppä vaan jäljellä. Totta näitä jostain kävi hankkijalta kyselemässä. Saas paremmin suunnattua näitä ilmoja täällä. Hytäs. Komia on auringonlasku. Tuossakin kuusia. Olikohan se niitä, se oli tuolla... Mikä olla sahan vieressä se lanssi, niin... Siellä kuusia kuin paljon. Tässä on ainakin puolitoista nippua tässä. Ja kun niitä on saatana 10 eri numeroa, niin... Se olisi hyvä kyllä viiä nyt yöaikaan, niin se saisi itse purkaa sinne ja lajitella sinne kentälle ne eräät, kun sitten alkaa pyöräkoneella niitä pikku nyssäköitä eritteli. Nyt kestää laittaa tuotteita, rippankkoja, kakkospankkoa siirtää eteenpäin, kun itse lävittää porukat tuolla sahalla, kun siinä ei enää porukkua ole. Tästä niinkö mennessään. Kuten meillä muuttuu vähän tämä tukiajohomma erilaisiksi. Nyt ei saa enää tuonne pikkutukkisahalle, niin ei saa viiä enää isoa tukkia niinkö. Täyttönä, että kuusi tukkia ja havukuitua saa viiä sinne sahan pihalle. Ja sitten kun sinne tulee kuormia, niin niitä saa pistää sahan pihalta sitten ajia tuota. Sinne minne ne kuusitukit menee. Sitten tuota mänty, eikö no kuitumassa tehtaalle sitten. Tuli niinku ihan eho 100-prosenttinen kielto niille isolle tukkeille, että niitä ei saa viiä sinne. Ja nytten tosiaan, niin ketkä tässä on kahtoo näitä videoita, niin jotka aijaa tuohon kaasporiin, niin pitää alkaa pitämään noita suojalaseja ja yöaikaan niin heijastavia hanskoja purkupaikalla sitten. Siitä tuli ilmoitus meille tänne. Minä en tiedä, miten niitä Suomen puolelle tulee sitten niitä ilmoituksia nostettu tuommoisista asioista. Mutta tuli samalla lailla kuin Kemmiinkin, että pitää olla. Ylävartalon niin kuin pitää olla heijasti liiviä vähintään, mikä se oli luokka kakkonen, kun se oli jo. Elikkä takki pitää olla, tai liivi. Suojakengät, suojalasit tai visiiri, heijasta reflekshanskar. Nattit luki siinä, eli yöaika. Semmoiseksi se meni meilläkin tuo homma.
sehän taas se rynksyttää ja remuaa ja paukkuu tuon nosturiteliin. Saa nähdä, pääseekö seuraavana yönä jo jäätielläkään mä ajaamaan sinne menneet tuota no molemmat tai no kaksi muuta autoa, niin kuulemma menneet huomenna koeponnistamaan sitä savouttaa sinne. Kilometri oli mereen jäällä tietä. Viimeksi kun ajoin siinä, taas oli tuolla Töyressä oli silloin se talavitie tai jäätie, niin se ei ollut muistaakseni, oliko se 800 metriä, kun se oli. Joo, sillä taisi olla tuolla piilossa puita, kolahti leuka siihen malliin. Tuosta pöherökohasta alkaa ottamaan. Saattaa olla, että se on. Kaivaa itsensä kiinnaan asti tämä auto siihen kiinni. Joku luistama. Ei se lähtenyt karkkuun onneksi. Eipä panna tullut roikuksi sitä, että jos se lähtee huillaamaan, niin se on tuolla rungon välissä pystyssä. Ilmanletkut ja venttiilit on matkassa. Johtuu varmaan siitä, että kun tiista on onnistu hyvin. Maanantai-iltana en käynyt missään, kun vielä maanantai-iltapäivällä juoksutti tuota vessassa sen verran. Oho, ei se sattunut. No.
ja ottaisiko se varmaan vipuja heiluttaa, niin se saattaa liikkua tuon nostun. Pyhän illana alako mahaa niin vääntämään. Niin. Se vielä maanantaina puolen päivän aikaa, niin oli tuota Ouvolta tuntu mahaa ja perse oli tulessa, kun vuorokauden raponut siinä. Minä ottan viisaan, kun vielä tuota on yhden yön kotona. Tai töö ei lähde töihin. Varmaan tuota. On niinku okei. Hyi saatana, kun on kyly. Vielä tämmönen viimakääpi tosta tätä suota. Tuuleehan näistä kuorma ja jääpikin, se on niin perkeleen raskaan. Kestä kun väriksi laittaa. Niin jäänin tuossa toti, että en kyllä tohi alkaa kokeilemaan tuota. Kääntyykö se niin kuin edellisellä videolla, kun se pysähtyi. Minä en tiedä, miksi minä siinä niin hiekotti ja laitoin tuota pois päältä silloin, kun käänsin, vaikka kärry oli vielä tulossa mehtätie sillä. Joku kommentoi tosiaan siihen risteykseen, että ei se ollutko 90 astetta, mutta se on nyt tässä viimeiselle videolle ja minä laitan kirjoitin siihen, että mehtätie menee tässä, niin sehän lähtee melkein rinnalla menemään siinä koivikon takana. Miten sen sanoo ne asteluvut? Eikö se ole 180 astetta, jos lähdetään niin takaisin? Ei se nyt aivan, olisiko se joku 150 astetta, vaan miten se tulee, kun se... Miten se sanot? Jos minä tuun kello 9 kohdalta näin ja se lähtee jonnekin kello 10. Ei se 180, mutta mitä se tuosta tulee? 130 astetta. Riste. 90 astettahan on tämmönen. Siinä on 45 astetta. Eikö se noin mene? Niin pitkä aika koulusta, että ei muista enää astelukuja. Niin minä kyllä muistelin, että se on. Joten niin noin ne menneet ne astelukut. Numeropuita on niitä tuolla, että ei tuu nostettua kaikkia kyytti.
kun näkyy olevan, niin nehän olisi unohtunut melko varmasti sinne, että minä ne otan sitten viimeisenä, mutta alkaa nyt vähän epäilyttää. Alkaa nyt vähän epäilyttämään tämä oma muisti. Melko lumisia pannaan tuon toiselle reunalle, niin ne ainakin tienlaijalle tippuu, että keskelle tien. Mittaista on pikkutukki siihen, ei iso rako jää tuohon nippujen väliin, ja se on mulla ei nyt niin melko paljon on. Monesti niin ei tarvi edes noin paljon yli tuua tuosta kärrynkeulalta noita pikkutukkinippuja. Nyt on aivan on nivuto yhdessä. Tosiaan ei saatana niitä niin perkeleen paljon. Mä en kehtaa alkaa laittamaan, se on kauhean kuorma. Mun on auto, kun se auto on pikkusen vaija. Auto on vähän vajaa. Auto ja kuski on vähän vajaa. Kyllä siinä nyt alkaa olla. Oliko tällä lajalla niin pohjallisia? Oliko se vaan laitettu tuon toispuoli? Entä miten tässä? Ne on vielä tuolla alla tietenkin niin paljon, että ei. Ja ne vissiin sieltä lähtee. Vesi on aivan tullut. Otetaan mone siitä, niin ei jää tuota. Oo, siihen jäi vielä 5 tonnia, 6 tonnia noita pikkutukkia. No nehän levisi kun joki se ev. Vieläkö tuo jää? Tuolla ei varmaan ole mennä sen verran kaukkaa. Otin tuolta lajalta kouralla tuon. Ihan on vesisuotus. Sillä enää. Siellä vieläkin koneen valot tuolla näkyy, kun nekkaat vaan, mikä, eikö niissä oli se vissi se kaivinkone vielä se. Voi. Kaivurikone oli siellä, joo.
Miten tämä nyt mulle jää vähän kyllä niinku keskeneräiseksi tämän niinku umpäälinen tästä? Onnistuiko se tuossa vähän muokata tuohon kettingin kerketin vettä? Onnistuuhan se. Siihen pelttiin kiinni. Siinä on vähän kuusen tukkia tuossa. Laitamme siihen koura tuota. Nivun päälle makkaamaan. Ei se siitä tipahan mihinkin. Ne on ylhäällä nojalla. Silviisi, sammutetaanpa tuo sisäinen valotusta pois. Ulkoiset valot. Kahvat lukko. Joko minä panin, missä se on? Standpaan. Niinkö se standpaan nappi? Oli se oikea nappi. Oikea nappulainen oli ihan. Annapa siinä tuota. Vieterit nousemaan. Mikä saatana siinä oli? Oks! Hölvetti ku sä! Miten se tämmönen? Melko nätisti rasahti poikki. On kuiva, on keli, saatana. Joo. On heti sen näköinen taivas, että saattaa tuota. Tää kun nostaa vähän ylemmäs tuota. Linssiä näkyy. Saattaa se olla kuiva keli yöllä. Hyvinkö tippuu. Niskaan tuota imekettä. Imekettä joo. Joo, se oli tuota sähköpostini yksi laittanut kanavan seuraaja viestiä, kun se oli tuota lähdössä tuota opiskelemaan tälle alalle ja minäpä katon, että mitä se kirjoitti siinä, että niin minä saatan tässä aijassa sitten. Joo, laite on pois tilasta. No mä katon mitä se kirjoitti. Hyviä vinkkejä antaa puuautoilusta. Niin no en minä tiedä. Eihän tähän semmoista niinku yhtä ja ainutta oikeata ohjetta niinku oo, että se on vaan, että varsinkin kun opiskelemaan lähtee, niin siellä opiskeluhommassa niin olla
olla oma aloitte, ennen kaikkea se oma aloitteisuus ja vielä kerran oma aloitteisuus. Se on niinkö se ykkösasia. Sitten on kuunnella ja sellalle ja netistä ja alan lehtiä lukea ja tyhjiä hermostoja ressata etukäteen näistä, että miten tuota tähän oppii tähän alaan, että tämä ei ole semmoinen ala, että tätä ei opita päivässä eikä viikossa eikä kuukaudessa eikä vuodessa kai. Ja hiljaa hyvää tulla. Eikä ei missään nimessä niin olla heti ensimmäisenä niin se ammattilainen. Koska kun ei tässä ole itsekään mikään ammattilainen. Ainut on vaan niinku yksi jo edes mennyt kollega sanoo hyvin, että ei ole ammattikuljettajia, on vaan kokeneita kuljettajia. Siinä se on ihan oikeassa. Oikeassa oli. Ja mitä se vipuhommista siinäkin. Vivuthan oppii ja katoo vielä tuosta. Vivuthan oppii, että se on niin kuin hänkin näkyy kirjoittanut tuon mettäkonetta ajanut, niin vivuthan oppii, varsinkin kaksivipuisia sähköohjattu, niin se on justiinsa kuin mehtäkone. Mekaanisessa kaksivipuisessa kropasärkiässä, niin siinä on palokimet sitten tietenkin lisäksi kouralle ja jatkolle. Sittenhän on kuningas nelivipuinen, niin sehän on, en muista, edekä kysykö. Miten, mistä tulee mikäkin liike, ne tulee sitten kun istuu nosturin penkillä. Kääntö on kuitenkin täällä ulomainen. Onkohan toinen sisempi vasemmalla, se on koura auki kiinni. Minä en oikein, kummi se. Oikealla ulompi on taitaa olla rotaattori ja sitten sisempi niin taitto, vippipuu. Ja sitten vasen jalaka on nosto, puomin nostolasku ja oikea jalaka yleity. Korjatkaa jos on väärässä. Kyllä minä tiedänkin, jos minä nostun penkille istun, siinä tiedän. Ja kärryn kanssa, miten kärryn, no sitä ei kannata miettiä, sehän tulee siinä opiskellessa se kärryn kanssa metässä touhuaminen. No, miksi minusta alkaa tuntua, että tämä ei taida mennä tuosta yli? Alako siihen malliin sätkimään jo tyhjää? Minä katsoin jo tönkkilukon täällä päälle, vaikka tuossa on mutkaa, totta se kääntyy siitä se. Mennään vielä teliä vähän nousemaan. Onpahan ainakin pito. Mene nyt perkele, eläkä ala jäkältele. Meni se siinä, on tyhjää se kyllä taas lyö ihan koko ajan. Niin, se kärryn kanssa ajaminenhan tulee. Varsinkin jos ei ole korttia ennestään, niin sehän alkaa ihan perusjuttuista se opiskelu silloin. Siihen silmä tottuu ja ajatus, että mihin sitä sopii kärryn kanssa ja mihin ei.
ne on vähän semmoisia vaikeita niinku yhtä neuvoa siihen antaa. Jokainen on erilainen luonne ihminen. Jokainen oppii vähän eri lailla, mutta ite on oppinut tuota ihan pikkuhiljaa tekemällä vai kysymällä. Ja enkä oo silloin ensimmäisiä vuosien aikana, niin en tosiaankaan oo ollut se, jolta neuvoa on kysytty. Enkä oo alkanut neuvomaan, kun kyllä minä oon kuunnellut ensimmäiset 5-6 vuotta, että mitä tehdään. Ennen kuin oon vähäkään niin oppinut jo. Ennen kaikkea rehellinen olla. Ei kannata alkaa valehtelemaan, että jos on joku paikka särkinyt, niin alkaa selvittämään puuta heinää. Sanoo rehellisesti. Itse olen saanut semmoisen koulutuksen siihen hommaan, että 16-vuotiaana, kun olin maasiirtohommissa ja jonkun särki, että oli vähän omaa hölmöyttää siinä, niin sitten yritti selvittää johtajalle, joka oli siihen mennessä niin 40 vuotta touhunut vehkeen kanssa. Se sanoi heti, että eihän mennyt sillä tavalla, miten sinä sanot. Minä sanoin, että ei mennyt. Niin se johtaja sanoi, että saako hän sanoa, miten se on särkynyt. Niin sehän oli särky oikeasti sillä tavalla, miten se johtaja sanoikin. Se sanoi, että elä Petri opettele sitä valehteluhommaa. Että se ei kanna pitkälle se valehteluhomma. Eikä se kannata missään muuallakaan valehdella. Ei se on mennyt koskaan aamuyöllä kello 4 aikaa läpi se, kun kotiin on tullut ja sattuu, että emäntä on kotona, että missä oot ollut. Kävin vain yhdellä. Semmotti. Pitää alkaa tässä puhelinliikennettä vähän se perkkaamaan läpi. Katollaan ja kylellään tuossa yön päälle.